Kissalle olisi tarkoitus antaa lääkkeitä ja aina se ei ole ihan helppoa. Tässä yksi tapa, miten ainakin kissalle menee aika helposti lääkkeitä. Tabletteja on ne sitten pahan tai hyvän makuisia. Tablettileikkuri apteekista taitaa saada näitä. On siinä pienennetty vähän lääkkeitä ja tässä olisi sitten leikkeleitä kahdenlaista. Niin leikkeleitä on laitettu tuommoisiin pieniin sormenpään kokoisiin juttuihin ja sitten nuo pienet tabletit olisi tarkoitus laittaa näihin ja sitten tehdä sitten semmoinen kaksinkertainen paketti. Tehdäpäs niin. No niin, nyt on lääkkeet laitettu tuohon toiselle puolelle ja kädet on pesty ja se on tärkeä juttu, ettei kissa haista sormista. Pestään lääkkeen koskemisen jälkeen kädet, ettei tule hajua tai makua. Ja käännetään se tuohon päälle, painetaan vähän sen ja laitetaan toisen päälle ja varovasti noin ja painetaan. Ja sen jälkeen tehdään niistä tämmöisiä pieniä paketteja, otetaan käteen ja vähän puristetaan noin, että se lääke jää kiinni sinne leikkeleeseen. Siinä on yksi hyvä paketti. Se pysyy nimittäin kissan suussa sitten paremmin ja vaikka tulee ulos, niin se ei leviä. Noin tehdään toi toinen vielä ja siinä olisi nyt hyvät paketit. Ja seuraavana jatkuu. No niin, siinä olisi lääkkeet ja siinä olisi kissimirri. Noin. Tarkoitus olisi ensin antaa kissan maistaa noita pieniä paloja yhden ja sitten antaa toi lääkepaketti. Ja jos ei kissa ota, niin sitten pitää ehkä vaihtaa leikkelettä, mutta kokeillaan näillä. Ja sinne meni kaikki ensimmäisellä kerralla. Jos ei olisi mennyt ensimmäisellä kerralla, niin sitten olisi pitänyt ehkä mennä takaisin tonne jääkaapille ja ottaa toista leikkelettä ja vaihtaa ne lääkkeet niihin ja kokeilla pari minuutin päästä uudestaan, koska mirri saattaa näyttää selkää ja sitten kyllästyä siihen tai puklata ulos niitä. Jos leikkele on tarpeeksi pehmeitä, niin sitten voi yrittää taittaa vielä tästä näin ja päällekkäin, mutta usein siihen jää tänne puolelle semmoinen pieni jälkeen pyöreä ja se tulee tuolta sivusta ulos, joten tuommoinen kaksinkertainen paketti on vähän parempi. Tämä leikkele oli nyt kalkkunaleikettä Atrialta ja joskus semmoinen pikkusen paksumpi leike on parempi, mutta ei saa tehdä liian isoja paloja, että siitä mirri pystyy ottaa suuhun ja ehkä pienentää riippuen kissan koosta vielä. Tässäpä yksi tapa antaa kissalle lääkkeitä. Vielä lopuksi muistutuksena sellainen, että kun on lääkkeitä käsitellyt, niin kannattaa pestä kädet, sormet tarkasti sen jälkeen ja sitten vasta käsitellä leikkeleitä, ettei niihin sormiin tule niitä lääkkeiden makuja tai hajuja. Ja jos kissa puklaa eikä hyväksy sitä, niin sitten kannattaa mennä vaihtaa leikkeelle toiseksi ja yrittää sitten uudestaan vaikka muutaman minuutin päästä. Toivottavasti saatte kissan ottamaan lääkkeitä. Onnea matkaan.